spesiaalista, niin kuudesta rangaistuslaukauksesta laittoi 5 sisään ja nämä nimenomaan pelitilainen rangaistuslaukaus. Ja nyt tulee Rasmus Kainulainen ja laukoo todella tarkasti takakulmaan. 3-1 Oilersille, Rasmus Kainulaiselle jo 11 piste tähän sesonkiin. Hyökkäys alueella ja Justus Kainulaisen hirmuinen tälli ja 2-1 kavennusmaali tähän paikkaan, kun peli on vanhentunut 13-52. Veikkola väkisin ajaa, hienosti pelattu. Rasmus Kainulainen tarjoilee velipojalle, velipoika kiittää ja iskee pelin 4-5. Viipurssille 2 minuutin rangaistus. Mailla on lyönnistä ja näin sitten Oilers joutuu kenties tässä jopa alivoimalla vähän riskillä pelaamaan ja se onnistuu se riski. Justus Kainulainen tinttaa 4-6 ja nyt sitten pyyhkeetä kyllä tuolle Indians osastolle. Unohduksia Oilers puolustukselta on tullut. Kaltiainen torjuu hienosti jälleen Westerisen laukauksen. Ensimmäinen kymppi täynnä. Kainulainen, Justus Kainulainen uudestaan ja pallo väkisin läpi Fäldeenin 2-0. Oilers iskee tehokkaasti TPS. Salminen Nurmiselle. Markkola katkaisee. Markkola Justus Kainulaiselle ja Rasmus Kainulainen niittaa 4-2. Siinä ei mene kauaa edellisestä, kun pallo jälleen TPS maalissa ja tällä kertaa. Ikäluokka, sanotaan 99 ja miksei toki siitäkin nuorempi. Jos miettii nyt vaikka askissa olevaa ykköskentällistä, niin siinä on... tämä tilanne. Ja sieltä se menee alakulmaan. Siinä taas. Salolaista pallo sinne tulisi ja nyt se tulee. Kainulainen laukoo. Justus Kainulainen Hassinen torjuu tämän, mutta sitten Rasmus Kainulainen ujuttaa pallon maaliin. Siinä on vähän onneakin mukana. Ja... SPV ei sitten nyt kunnolla päässyt kääntämään, että on näistäkin pienen rikkeen, mutta... Hienosti pelataan. Veljeskaksikko nautiskelee tilanteeksi vierasjoukkueelle 0-1. Oli. Itsemässä tästä kyllä voisi odottaa ja toivoa tietysti. Ja ainakin on hyvä keskustelua avaavaa olisi. Eli onnistuminen tulisi, nyt tulee onnistuminen sitten Justus Kainulaiselle. On kyllä todella tyly tuo rankaisu. Markkola. Kainulainen. Ja siitä hienosti velipoja. 4+1. Tarjoaa Justus Kainulaiselle ja tuosta kohdasta Justus Kainulainen tekee maalin ja kurikassakin putoaa.